Oikein hyvää lauantai-päivää ja tervetuloa tähän erikoislähetykseen Video Space Video Unboxer -jaksosta. Joo, mä tein tämmösen erikoislähetyksen nyt, koska niinku tänään ei ole poikkeuksellisesti live-lähetystä Video Space-kanavalla. Tänään on live-lähetys tuolla mun Video Talk englanninkielisellä kanavalla. Tuttuun lepakkoaikaan Glo 19 reikä, että tulkaahan sinne. Olen pistänyt linkin tonne Video Talk-kanavalle ja siihen videoon, että niin kun menkää sinne, tilakkaa kanava, tilakkaa hälytykset ja yrittäkää muistaa tulla sinne, koska siellähän kyllä unboxataan. Mulla on tässä pari ulkomaista pakettia sitten tullut Arrow Videolta ja mistä multa Mondo Macabrolta. Ja sitten niin mennään vähän kattoo, mitäs tuolla se Vinegar-syndromen alennusmyynnissä on tarjolla, että sitä ei kannata missata. Mutta itse asiaan. Oi. Sitten oli R-pakettia tuli siitä. Tämähän oli tämän lähetyksen ainoa lähetys ja tämän on lahjoittanut Kirsi Kemistä. Kyllä, kuulit oikein. Kuulit naisen nimen. Tää on Kirsi Kemistä, saa olla kunnian ensimmäinen naislahjoittaja tähän ohjelmaan. Kiitoksia todella paljon. Paljon sitten sinne Kirsille Kemiin. Mitähän ihmettä se on tullut. Ja kyllä, Kirsi pisti mulle James Bond-videon, joo! Kirsi lähetti mulle Facebookissa Videospacein viesti, että löytyykö, puuttuuko sinulta vielä salainagentti Istanbulissa? No kyllähän se puuttuu. Ja se sanoi sitten, että no jos maksat postikulut, muistaakseni maksoin postikulut, niin tai R-paketin kulut, niin laittoi sitten tulemaan. Kyseessähän on siis Warner Home videon julkaisu. Tää on se uudempi näistä vuokrakasetteista, missä on toi paljon hienompi tää elokuvateatterin juliste tässä sitten. Niin tää on mun mielestä hienompi. Ja kiitoksia sinne Kirsille, tosi hieno kasetti. Mä siis en oo mikään intohimoinen Bond-videokasettien keräilijä. Mä tiedän, että on keräilijöitä, jotka nimenomaan näitä hakee, mutta kyllähän niitä on tähän karttunut kyllä, että voisi joskus vähän tarkemmin käydä noi Bondi-kasetit läpi, ellei mä niitä on vielä kaikkia näyttänyt. En mä kyllä varmaan kyllä oo. Ehkä, en mä tiedä. No, ei mitään, pistä viesti, jos kaipaat Bond-spesiaali. Sitten on! Seuraavana laatikossa on jälleen kerran R-paketti, mutta tää taisi kyllä tulla postissa. Meillä on taas videokasettia! Täällä on vähän aikuisempaan makuun kasettia. Joo, osti herätesostoksena tämmösen Black Sands, eli Ota minut hiekalla. Ota minut hiekalla. Tai ruotsissa Oheet är sanden. Black Sands, joo. Tää on semmonen julkaisema kuin Mikkelin viihdemesta. Se on tosi marginaalinen julkaisija ja ne on julkaissut muun muassa sen, mistä maksettiin 700 €, tää Star Singer, jos muistatte, kun Luka oli täällä. Vedettiin pieni nopea live silloin, niin ne on sama firma, mikä on siitä vastannut. No, ei tää varmaan ole mikään 700 € kasetti. Itse asiassa maksoin 50 € tuolla Huutonetissä. Mutta jotenkin olin haistelevina tässä, että tässä on jotain exploitaatio-meininkiä. Tää on joku semmonen pehmo pokevilmi, jonka on ohjannut Jesus Balcazar. Pääasiassa on Dorothy Wilder, Jose Fiebels, Helga Line, eli euroerotiikkaa varmaankin on kyseessä. Muistaakseni tää oli vuodelta 1980, maata en nyt millään muista, mutta siis tosi kummallinen leffa, tosi kummallinen kasetti. Varmasti on harvinainen leffa maailmanlaajuisestikin, mutta tuskin mikään kamalan haluttu. Tämä on kirjoitettu isolla, tämä lyhyt lause tässä takakannessa, joten se tietää vain yhtä asiaa. Sinun kannattaa nyt pistää ääntä hiljemmalle ja varoittaa mahdollisesti tätä ohjelmaa katsovia muita perheenjäseniä, sillä nyt minä luen tämän huutamalla. Ota minut hiekalla! He elivät vain nautinnolleen ja himolleen Lanzarotten kuuman auringon alla, saatana! Siellä ne eli, perkele! Ja sitten on lisää erotiikkaa, kun on Las Vegas-vilmi, oliks tää 84 vuodelta uditen vilmin softcore-versio. Tää on ymmärtääkseni ihan kunnon aitoa 80-luvun
jynkkyä sitten alusta loppuun, mutta tietysti Suomeenhan meillä tuotiin normaalin tapaan sitten tämä lähikuvista siistitty versio. Kyseessä on siis United-filmin kasetti ja näistä on kyllä vaikea sanoa, että miltä vuodelta tämä on, koska United-filmillä varsinkin oli tapana, että ne otti niin kuin, silloin kun kasetteja tarvittiin, ne otti uusia painoksia ja varmaan Las Vegas ei ole siitä kyllä poikkeus. USA:n seksikuningatar Annette Haven huippuosassa. Se on muuten hyvä näyttelijä. Raharikkaiden paratiisissa Las Vegasissa pidetään villit uuden tyyppiset missikilpailut. Mutta eräs katsojista ei tyydy pelkästään ihailemaan näitä tipuja, vaan alkaa myös murhailla heitä ja hänen ystävättären. Tässä on oikein tämmönen jännitysjuoni. Ja eteenpäin. Ja niin, mitäs täällä? Joo, tää ei ollut oikea paketti. Pistin sen vain pakettiin, koska mielestäni se oli appropriate. Tuota Henkalta kävin poimimaan tää. Tää on The Graduate ja tää onkin nyt Blu-ray. Eihän tää pelkkää VHS ollutkaan. Tää on ihan, no vähän kyllä on kulunut tää pahvi tuolta reunasta, mutta tää sisältö on kyllä ihan hyvässä kunnossa. Nää on näitä hauskoja näitä studiokanaalin näitä Special Edition Blu-rayta. Siinä meillä on Blu-ray. Ja sitten täällä on kaiken näköistä tilpehööriä. Graduate Vihkonen ja mitä muutakaan. Eli tämmönen keräilijän laitos tästä. Mielestäni, siis niinku tää ehkä varmaan vähän erikoinen filmi, meitsin filmi mä oon tuntien, mutta oon nähnyt tää ja tää oli muistaakseni ihan hyvä filmi. Ja Mrs. Robinson, sehän on tässä se biisi. Tää pitää katsoa ilman muuta uudelleen kyllä, koska on näitä, just kun kattelin tuon Swimmerin tuossa, Burt Lancaster Swimmerin, niin jotenkin siitä mulle tuli vähän mieleen, että pitäisi tääkin nähdä uudestaan. Henkka sitten oli pistänyt myyntiin tämän. Kävin sitten hakemaan tuosta Henkan tyköltä ja aion sen kyllä katsella tässä lähiaikoina sitten The Graduate. Ai, mitä täältä mahtaa löytyä? Oi, taistelu elämästä! Ai, Deadly Fruktan, kyllä! Eldorado-videon taistelu elämästä. Fight for your life, yksi ehkä rasistisimmista elokuvista, tai siis sanotaan kielenkäytöltään ehkä rasistisimpia filmejä, mitä on koskaan tehty. Kaikki tietävät ne, mitä tässä puhutaan, ne, jotka on nähnyt. Tää jää meinaan mieleen. Robert A. Endelsonin ohjaima. Tää on myös Englannissa oli kokonaan kielletty leffa, ja tää oli Suomessakin kokonaan kielletty leffa. Tässä on siis Eldorado-videon tää eri kansilla oleva versio, ja hei, tää oli Betamax-kasetti sitten tämä. Joo, mutta siis tässä oli mulla tää Eldoradon tää toinen versio, tää paljon hauskemmilla kansilla varustettu versio. Tää on tää Taistelu elämästä -versio, mihin ilmeisesti vuokraamon joku poika tai joku on piirrellyt vähän niinku toisenlaiset kannet, koska ne on varmaan ajateltu, ei kukaan tajua, kun tässä lukee Fight for your life, että vittikö sä piirtää tähän niinku, tee niinku samalla niinku tästä julisteesta, mutta kirjoita siihen niinku suomeksi, että Taistelu elämästä, ja sit me saatiin tämä herkkupallo. Mä oon tätä monta kertaa esittänyt, näyttänyt tätä kantaa, mutta onhan tää nyt niin hyvä, varsinkin tää takakansiteksti. Tää on itse asiassa sama. Itse asiassa näissä on eri takakansiteksti, vau. Wow. Noni, hei, luetaan ensin tää, minkä mä oon varmaan aikaisemmin lukenut, mutta luetaan se uudestaan, tää on niin hyvä. Taistelu elämästä. Kolme hullua murhaajaa matkalla Sing Singin pakenee kuljetuksen aikana. He pahoinpitevät ja tappavat kaikki, jotka eksyvät heidän tielleen. Pakomatkalla he ottavat panttivangiseen erään perheen. Ja nyt alkaa todellinen terrori. Raiskauksia, murhia ja muita julmuuksia aina raflaavaan loppuun asti. Todella rajua ja härskiä toimintaa. Sitten täällä lukee. Kolme hullua murhaajaa matkalla Sing Singin pakenee kuljetuksen aikana. He pahoinpitelevät ja tappavat kaikki, jotka eksyvät heidän tielleen. Pakomatkallaan he ottavat panttivangikseen erään perheen. Ja nyt alkaa todellinen terrori. Raiskauksia ja murhia ja muita julmuuksia aina raflaavaan loppuun saakka. Todella kovin vauhtifilmi, mitä on koskaan valmistettu. No se ei ole kyllä, kauhean kaukaa haettu, koska siis tää on hyvin viihdyttävä Grindhouse, tämmönen exploitaatioelokuva. Ja tässä on julmia kohtauksia, mutta siis kummatkin näistä versioista, josta on leikattu siitä yhdestä kuuluisesta kohtauksesta, se kun vankikarkuri murskaa pikkupojan pään kivellä.
metsässä, niin se on lyhennetty sitten. Ei se nyt erikoistehosteltaan kauhean niin kuin näyttävä kohtaus ole, mutta anyway, se on, on se kuitenkin ajatustasolla kohtalaisen näästi. Ja siis tämähän oli semmoinen leffa, että tämä on toi, Anchor Bay, kun tämä on julkaissut sen DVDn, Blue Underground on julkaissut sen DVD Englannissa, UK:ssa. USA:ssa, niin niiden piti tehdä Blu-ray siitä ja soitti sitä, että joo, saadaanko me niinku niitä filmikeloja vielä lainaan, kun tehtäisiin Blu-ray. Sorry, ei pysty enää antaan, koska nämä filmikelät tuhoutu hirmumyrsky Katriinan aikana. Että todennäköisesti se DVD on paras versio sitten, mitä ikinä tullaan tästä herkkupallerosta näkemään, valitettavasti. Joo, sitten mennään eteenpäin ja täältä löytyykin, oi, vähän aikuista vilmiä, niin koitetaan pistää sormet näin. Joan Show Center Oy. Tän ostin Facebookin ryhmästä. Täällä on kans tämmönen tuhma kuva taustalla. Eli ihan aito aikuisten video sitten. Ja ihan hetken mielijohteesta tarttui tämä käteen, koska tää on tosiaan Show Center Oy ja tosi pieni ja marginaalinen julkaisija kyllä tää. Mä en tiedä, onks tää siis ihan oikeeta kunnon jynkkyä vai onks tää pehmoa, mutta niin kun kai mä sen sit kaappaan tossa, niin sen sitten saan selville. Hienot molokannet, Molo Covers, sijaan Show Center Oyn, ja täällä on jälleen kerran myyjältä lappu. Ok kunto, noin 31 minuutin kohdalla pari minuuttia ohutta raitaa kuvassa. Joo. No, ei se nyt varmaan haittaa kamalasti sitten, joo. Pistäessä toi lappu takaisin siihen. Mutta joo, siinä on tämmönen Show Centerin heräteostos, Joan sitten tää, että onks tää sit joku ranskalainen filmi. Joo, tää on takakansi isolla tekstillä kyllä, mutta tää on niin pitkä tarina, mä en jaksa huutaa näin kauan. Mä huudan ensimmäisen lauseen vaan. Benjamin Simonin loistelijasti kuvaama jatko elokuvalle, Joy! Se riittäköön tältä kertaa. Sitten mennään eteenpäin. Kirottumaa, ai. Tää on tää australialainen exploitaatiofilmi, tai kauhufilmikö tää on. Oliks tässä jotain ufoja tai jotain? Tää on siis oikealta nimeltään Incident at Ravensgate. Tää on semmonen kasetti, mitä mä oon ehtinyt pitkään. Siis mä muistan Goryhoundissa lukeneeni tästä arvostelun, mutta siis tää ei oo ikinä tullut mulla vastaan. Mutta nyt samalta myyjältä sitten tuli, että oliks tää nyt 15 euroa sitten, niin ostaa tärskäytin tän. Että en siitä, tän kummempaa, siis tän enempää en tiedä siitä, että paitsi sen, että tää on Rolf de Heerin ohjaama, eikö se ole se Bad Boy Babin ohjaama, ja tää on siis australialainen elokuva. That's it, mitä mä tästä tiedän. Ymmärtääkseni tässä on jotain sitten tämmösiä yliluonnollisia voimia, ufoja tai jotain semmoista, mutta vaikuttaa kyllä tosi hyvälle. Todella vittuja hyvin. Sitten meillä on oi! Snapper keissi, tyhjä keissi. No nyt sitten moni ihmettelee, että mitä vittua sä tolla teet nyt sitten. Sehän oli siis pelkkä tyhjä kotela, mutta siis nämä on sikaharvinaisia nämä snapper keissit. Ja mutta nyt katsokaa mitä teen. Mulla on tässä Entertainia Video Express R-video rautakirja julkaisema. Ja kuten huomaatte, siinä on keltaiset kannet. Mutta Video Express Showtime R-videoihin alun perin kuuluu nämä tämmöset kotelot. Niin nyt minä vaihdan tähän, koska nämä on muodoltakin. Nämä on niinku vähän tavallisia paksummat nämä. Tai siis niinku leveämmät nämä kannet. Ja vähän niinku matalammat. Hyvin selitetty, mutta siis ne on suunniteltu nämä kansipaperit nimenomaan tällaisia koteloita varten. Kuten huomaatte, tässä mulla Ninian, Enter the Ninja, se ei varmaan kameran näy, mutta joku on vähän typistänyt tätä kantta. Se on kyllä vittumaista, mutta minkäs teet? Mutta nyt ainakin niin kuin Enter the Ninja keräilyarvo kasvaa vielä entistä kovemmaksi, kun siihen pistetään alkuperäiset snapper-kotelot. Oi, nyt siinä on lapsilukko, kukaan killi ei pääse katsomaan Enter the Ninjaa, joka on leikattu varmaan 5 minuuttia vai mitä. Mutta nyt se on paljon hienompi, vai mitä tässä tuumaatte?
Sitten, jälleen kerran. Iso paketti, iso perhanan iso paketti. 8 rohkeaa miestä, eli Eurooppa Vision tätä viheriä kantista settiä. Ja tässä on Molo Coversit on tässä. Ja Steve Carver tän on ohjannut, eli tyyppi, joka muun muassa on ohjannut Chuck Norriksen elokuvan toi Karate Cowboy, kun se oli sitten, vai mikä se nyt olikaan, se Chuck Norrisin se No, kuitenkin siis se... Missä on Christopher Lee? No niin, anyway, mutta siis en ole nähnyt tätä filmiä, mutta tässä näyttelee George Kennedy, joka tunnetaan sitten Edinä paremmin tuosta Mies ja alaston aseesta. Ja Lee Majors, mikä on $6 million man. Mitäs muuta? Niin, sitten joo, ICT, Imperial Entertainment, nää tuli kaupan päälle, kiitoksia myyjälle sitten. Tää on kidutuskammi, eli 70-luvun joku tämmönen agenttiseikkailufilmi. Tää on hienon näköinen kansi tässä ja mukavalta vaikuttava filmi. Ja tässä on Bette Davis ja Robert Wagner, joku agenttihomma. Sitten meillä on, lisää on viheriä kantista. Miljonäärien laiva. Tusina Euroopan vision viheriä kantista, mutta kun halvalla sain, niin ostin. Alistair MacLeanin elokuva, kirjaan perustava joku tämmönen elokuva. Tässä on John Vernon, Gordon Jackson ja Burgess Meredith, eli tää mikä näytteli vanhassa Batmanissa pingviiniä ja Rockissa näytteli tätä Mickeytä sitten, joo. Sittenhän meillä on tämmönen elokuva kun Stingray, eli viheriä kantista Eurooppa Vision. Jonkin sortin autoilufilmi tässä on ilmeisesti varmaan kyseessä. No, okei, olkoon sille sitten semmonen autoilufilmi siinä, mutta Chris Mitchum, eli mies, joka... Ainakin mä tiedän sen parhaiten näistä sen indonesialaisista elokuvista tai filippiiniläisistä elokuvista, halvoista action-filmeistä, joo. Sitten oliko tämmönen Scanboxin David Bradley, Hard Justice, Lainkova koura. Tää on ilmeisesti vähän tämmönen Die Hard-kopio. Nick Adams saa tehtäväkseen jatkaa ystävänsä tehtävä vankilan armottomien muurien sisällä ilman apua. Nick huomaa vankilan johtajan olevan lahjottu konna, itse joukon pääjohu, joka johtaa valtakunnassa säilyttämällä tavalla vankilassa. Tehtävää suorittaessa Nick saa huomata olevansa yksin vastakkain vaarallisen järjestäytyneen alamaailman aseiden ja salatukuljetusjoukon kanssa. Edessä on väistämätön yhteydenotto Jimmy Wong-jengin kanssa. No joo, ihan hyvältä vaikuttava action-vilmi. Ja sekin oli kaupan päällisiä sitten. Kuten oli tämäkin. Wow, siis mä en edes tajunnut, että siis Imperial Entertainment on julkaissut Murhaajan synkkä varjo-filmin Suomessa, eli All American Murder. Siis mä just puhuin tästä tuolla mun Videotalk-kanavalla, kun mä unboxasin tän Vinegar-syndromesta, tän Blu-ray-filmin, ja siinä unboxausvideossa mä en ollut vielä kattonut mutta katselin tämän Blu-ray, ja siis niin kuin täytyy sanoa, että tää oli mun suosikkeja tästä satsista kyllä, mikä tuli viimeksi Vinegar-syndromalta. Siis tosi hauska leffa, siis semmonen vähän niinku teini-slasheri ja sitten, tai sanotaan vähän niinku tämmönen teini-komedia ja slasherin sekoitus, tämmöstä niinku giallohenkistä sekoitusta. Eli tää äijää syytetään, tätä jätkää syytetään murhasta ja sillä on 24 tuntia aikaa selvittää, että kuka oikeastaan on yrittää lavastaa sitä murhaksi, jota hän ei tehnyt. Ja Christopher Walken esittää kyttää tossa ja sillä, se niinku näyttelee niin Christopher Walkenia itseen tässä niinku... Kun vaan voi olla. Erittäin hauska roolisuoritus. Se tosi semmoista niin kuin napakkaa dialogia tässä. Ja, siis mä tykkäsin tosi paljon kyllä. Hauska ja viihdyttävä elokuva. Ja muutama niin kuin aika goreinen kohtauskin. Äijää porataan suoraan ottaa. Ja siis katselin just ihan sillä silmällä tätä, että niin kuin, onkohan tää leikattu. Ja siis ei oo. Siis tää on uncut-versio, mikä on vähän yllättävää kyllä tää All American Murder sitten, että... Tämmösiäkin yllätyksiä välillä tulee näistä suomalaisista julkaisuista sitten, että suosittelen ehdottomasti All American Murderia joko tuona Blu-ray-levynä tai sitten jos löydätte jostain eurolla kirppiksellä tämmösen, niin ottakaa ihmeessä matkaan. Jaha! Secret Executioners, taattua frekvenssiä, gete-laatua, eli nää on näitä Josep Lai
näitä niin kuin tosi Ö-luokan näitä kungfu-elokuvia, että niin kuin, tämä vaatii kyllä tosi niin kuin tämmöistä niin kuin pitkää pinnaa, että näitä niin kuin pystyy katselemaan tai yhtään yrittää nauttia. Nämä on niin sekavia ja huonosti tehtyjä, ja näitä tehtiin oikeasti kuin liukuhihnalta. Nämä on varmaan kymmeniä tehty niin kuin tässä niin kuin muutaman vuoden aikana sitten, mutta Secret Excellers, kaikkihan ne hyllyssä pitää kuitenkin olla. En tästä osaa sen enempää sanoa, mutta sen verta tiedetä Joseph Blythe-tuotantoon, niin se on aina sitä itseään kyllä. Mutta sitten ninjoista puheen ollen, oi joi, tämmösen herkkupalleron sain matkaani Huutonetistä. Saakeli, siinä joku huusi mun kanssa ja tästä tulikin kallis kasetti, 40 €, kun mitä mä maksan. Ja mulla vielä on tää toisena versiona, mutta hei, tää on Hollywood Home Video, pakko tää oli nyt saada hylly. Eli tämähän on Golden Ninja Warrior nimellä tämä elokuva. Ja tässä on, täytyy kyllä sanoa, että tässä on ihan sikahienot kannet. Paljon hienommat kuin missä siinä toisessa versiossa on. Mutta luotaas hieman. Ninja-kulttuurin vuosisatojen perinne, täydellisen taistelutaidon tietämys on uhattuna. Ninjojen pyhimpään on tunkeuduttu ja kultainen ninja-veistos on varastettu. Ninjojen sota on alkanut. Ai, kun on hyvältä kuulostava nimi kyllä. Mutta tämmösen tosiaan, tää on ollut pitkään mulla sellainen wanted-listalla. Nyt kerrankin, hyvin harvoin, siis niinku ensimmäinen kerta, kun tätä on niinku ikinä liikkunut missään myynnissä, niin päätin sitten napata tämän sitten, koska niinku Hollywood Home-video on julkaissut semmokkikin herkkupallero, kun esimerkiksi The Intruder ja Saigonin Cobra, niin kyllähän Ninja Warrior on kyllä niinku kunnioikasta jatkoa näihin kahteen edellä mainittuun. Ai. Ja sitten hei, vielä tässä paketissa oli Thunder. No siis mullahan on kyllä Thunder, mutta se VHS, mikä mulla on, niin siis se on valitettavasti todella huonossa kunnossa. Tosi kulunut. Mutta tää Betamax varmaankin on sitten niin kuin paljon paremmassa kunnossa. Siis Larry Ludmanin, eli Fabrizio De Angeliksen ohjelma Thunder 1. Näitähän on 3 elokuvaa. On Thunder 1, 2 ja 3. Ja nää lähes orjallisesti noudattaa First Blood-elokuvien juonta kyllä. Tai oikeastaan nämä kaikki elokuvat on niin First Bloodista kopioita. Mark Gregory tosiaan, sama äijä, ketä näyttelee Bronx Warriorsissa, näyttelee Thrashia, niin näyttelee tässä sitten tätä Thunderia. Ja hei, tässä on muuten hieno takakansi teksti. Kröhem, kuunnelkaa tätä. Kuuma suvereeni thrilleri yksilön taistelusta järjestäytynyttä väkivaltayhteiskuntaa vastaan. Thunder on pitkätukkainen, epäsiisti intiaani, eikä sellainen ole kovin toivottu missään. Karatessaan poliisin, varsinkaan Arizonassa, missä rasistinen poliisi hallitsee. Karatessaan poliisin omavaltaisesti nimittämiltä pyyveleiltä. Hän joutuu armottoman ihmisjahdin kohteeksi läpi kaupunkin, läpi tiesulkujen, kunnes saavuttaa vapauden. Mutta kun hän on poliisien saavuttamattomissa, keksivät lainvalvojat polttaa hänen isoisänsä elävältä. Holy shit. Eläimellinen siviiliväestö pakottaa Thunderin esiin saamalla hänen tyttöystävänsä huutamaan. Tässä on oikeasti tällä hömpsyttimet. Hömpsyttimet. Silloin Thunder tappaa. Teräsnuolilla, singoilla, kaikilla minkä vaan sai käsiinsä. Aamulla hyökkäävät koirat, helikopterit ja sadat poliisit automaattiaseineen. Mutta hän on valmis. Oi, mikä story kyllä. Valitettavasti tää elokuva ei ole läheskään niin massiivinen, mitä tää takakansiteksti antaa ymmärtää, ja etukansi. Mutta silti mielestäni Thunder on semmonen leffa, mikä... Ja siis itse asiassa tämä koko sarja on semmoinen, mikä ansaitsisi siis kyllä tulla Blu-raylle kyllä, esimerkiksi Vinegar Syndromen kautta. Kuunnelkaa minua, Vinegar Syndrome. Thunder-pakettia heti. Itse asiassa tämä ei olisi oikeastaan Vinegar-hommia, tämä olisi ehkä enemmänkin Severinin hommia kyllä. Kuunnelkaa minua, Severin. Thunder-paketti ja now. Jaha, sitten oli vielä vähän niinku pienen pieni kirjekuori, jossa on... Tänne voi mahtua ainoastaan Blu-ray-levy tai DVD-levy. Katsotaas mitä täällä on. Kaappaus Permunan kolmiossa, elikkä suomeksi Airport 77. Mä ihan oikeesti on ajatellut, että mä teen Airport-spesiaali, eli Airporttehän tehtiin 4 elokuvaa, oli toi Airport, sitten on Airport Concorde ja sitten on Airport 77 ja
mikä se yksi oli sitten? Oliko niitä kolme elokuvaa? No anyway, niin kuin nämä on just ne, mistä on tehty Airplane, siis tämä Hei me lennetään -parodia. Ja lukuisia muitakin kopioita. Voisin käsitellä myös esimerkiksi Death Flight ja tämmöiset. Nämä edustaa niin kuin nimenomaan 70-luvun näitä katastrofifilmejä kököimmillään kyllä. No siis tätä mä en ole kyllä ikinä nähnyt, mutta niin kuin mä olettaisin, että tämä on kyllä sama. Samaa potaskaa, kun se on ihan helvetin hauska siis tää Airport, se ykköselokuva ja se kakku. Airport, mä oon nähnyt sen ensimmäisen Airportin ja sitten Airport Concorde vissiin. Helvetin hauskoja. Ja George Kennedy näyttelee tässä ja se on jo automaattisesti alkaa heti huvittaa, kun mies tulee ruutuun kyllä. Vaikka tähän aikaan se ei nyt ei varsinaisesti ollut tunnettu komedioissa. Mutta mä muistan aina tosiaan miesjalaston asetetta Edinä. Viheriä. Ui, Cannonball! Ai saatana, David Carradine! Ja ohjaus on jumalauta Paul Bartel, elikäs Death Race 2000 ohjaaja. Ja Paul Bartelhan on, tämähän on epävirallinen jatko-osa Death Race 2000. Tai no ei oikeastaan jatko-osa, mutta siis sellainen spirituaalinen jatko-osa. Eli tässä on siis niin kuin tämmöinen kilparalli läpi Amerikan mantereen, mutta se on laiton kisa, mutta tässä ei ilmeisesti ajeta niin kuin ohikulkijoiden päälle tai jalankulkijoiden päälle, vaan tää on sitten ehkä enemmänkin tämmöistä niin kuin vähän perinteistä, tää on niin kuin sijoittuu nykyaikaa eikä dystooppiseen tulevaisuuteen, mutta David Carradine on tässä ja sitten siinä on myös tämä nais, tämmöinen reitin lukija tällä ja monta eri autoilijaa. Itse asiassa mä en ole ikinä nähnyt ja mulla oli tämä joskus, mutta vaihdoin sitten tämän pois johonkin sitten. Ja vähän harmitti, koska mä ajattelin, että mä voisin joskus tehdä sitten, en lupaa mitään vielä, mutta siis tämmöinen Death Race -spesiaali, että kaikki Death Raceen liittyvät käytäis läpi. Niin tämä kyllä sitten pitää olla ehdottomasti esittelyssä kyllä. Mutta tää on ehkä vähän harvinaisempi ehkä näistä Euroopan film esittää viheriä kantisista. Näitä harvoin näkee kyllä myynnissä, mutta onneksi kävi semmoinen hyvä flaksi, että siis 15 euroa vaan pulitin, että niin kun kukaan ei lähtenyt sitä nokittamaan. Että niin kun mielestäni se oli ihan ok löyty. Mutta ilmeisesti tämä on leikattu versio sitten. Ja tästähän on se toinenkin suomalainen kasetti, joka on ilmeisesti sitten, jos ei leikkaamaton, niin vähemmän leikattu ainakin. Ja se on Nordic Video. Sitä mä oon hakenut vaikka kuinka kauan, että niin kun en tiedä, mistähän sen oikein sitten sais kyllä sen version. Katsotaas, täällä oli vielä yksi sitten paketti. Oi, Nordicin Cannonball, eli siis sama leffa. No sieltähän se löytyi seuraavasta paketista. Nyt saa, että tää jätkä on niin vitu pelle, se tilaa kaksi samaa elokuvaa, niin kuin samasta aiheesta, mutta niin kuin eri versiota. No niin, mutta tää on tätä tämmöstä kulttuurityötä. Jos mä aion puhua Death Race-filmeistä, niin tarviihan mun olla esittää kummatkin spirituaaliset jatko-osat. Tässähän on tää on huikeasti vielä harvinaisempi tää Cannonball. Tätä ei ole ikinä nähnyt myynnissä. Paitsi nyt tuli tämmönen vaihtotilaisuus sitten, että oli mahdollisuus vaihtokauppaan, niin minä tartuin nyt sitten tähän hommaan. Täällä on DVD-rippi ja tää on kyllä vähän, tää on vähän riski. Tää on aina nää satana Nordic kasetit, ne on aina nauhoitettu ne vitun kusisille näille vitun Akvan paskahousu persereikä kasetille vitun German paska SHG paska vitun biojätekamalle, että niinku, siis se on aina niinku onnenkauppaa, että niinku toimiiko ne vai ei. Katsotaan nyt, miten toi kaappautuu, mutta onneksi kuitenkin myyjä pisti tähän mukaan tämän DVD-ripin sitten, että saa ainakin nähtyä. Ja tosiaan tämän pitäisi olla, niinku, jos ei leikkaamaton, niin ainakin pidempi. Mutta siis en mä usko, että tämä on mikään kauhean väkivaltaorgia, ja se on siis, tämä on Jenkeissä PG-ikärajan filmi, joten en mä kyllä tajuta, mikä helvetin sensuurin silmätikku tää sitten on, jos tääkin on vielä leikattu. Niinku. Mitä vittua, niinku, jos on PG-elokuva, niin on sitten pitänyt niinku kaksi eri versioa, ne on kummakin leikattu. Mutta onhan, tää on kyllä mun mielestä, no en mä tiedä, kyllä ne on kummakin aika siistejä kansia kyllä. Mitä te ootte mieltä? Pistäkää kommenttiin, kumpi teidän mielestä on siistimpi kansi kyllä. Joo. The Cannonball Race on vaarallisen ja kuuluisin laiton ralli, joka ajetaan vuosittain Kaliforniasta Manhattanin sivukaduille. Ralli ajetaan yleisellä teillä, ei mitään suljetulla pätkillä, ja vauhti kohoaa lähes 300 kilometriä tunnissa. Kisään voi osallistua jokainen nelipyöräisen ja ajokortin omistava, eikä pienimpään houkuttelua ole 500 000 voittosumma. Murhat tai poliisit eivät kilpailuta hätkäkydytä, he tekevät rallista kilpailun elämästä ja kuolemasta välillä. Cannonball Buckman, kilpailukunto on vititellyt.
Tässä oikeasti lukee vititellyllä. Punaisella Transamilla onnistuu tänäkin vuonna ja on valmis panemaan henkensä peliin. Cannonball Buckmania, David Carradinea, muun muassa elokuvasta Yksinäinen Susi McQuaid ja hänen tyttöystävän Vedergan Himmel Hill Street Bluesista. Vuodelta 77 on tämä Cannonball sitten. Oi oi. No niin, siinä oli taas vähän filmejä ja mun kasa näköjään pysyy pystyssä sitten ilmeisesti. Joten oi oi oi, sinne meni, ei se mitään. Ai niin joo, tosiaan, yksi pieni paketti vielä on tässä, että eihän tää vielä ihan kyllä olekaan lopussa sitten. Eli niin kuin vitsi. Noin! Katsotaan sitten, mitä on tullut. Tervolasta. Täytteenä meillä on näköjään Dragon Bruseleen tarina. Sick Video Universal, joo, tää on ei kauhean hyvä filmi. Mutta joo, ihan katsottava. Täällä on taas paljon enemmän, mitä mä ajattelin. Sitten meillä on, ui ui ui, Brooklynin kuninka. Tämähän tulee Apassille sitten, Apassilla asia. Tää on harvinainen DVD ja Stallonen filmi, yksi niistä harvoista, mitä Apassilla ei ole, niin sitä Apassi tarvii tän lainaa. Nää tuli lainaa siis. Ja tosiaan pyynti on huutonetissä ollut vaikka kuinka paljon. Foxbat, no niin, tää oli tämmönen, tämähän on tosi varhainen kasetti. Eli nää on näitä niin kuin ehkä ensimmäisiä Suomessa julkaistuja kasetteja. All Stars Oy, suomenkielinen teksti. Eli tää on ihan niin kuin samat kasettikannet kuin UKX:ssä, mutta pistetty vaan suomenkieliset tarrat sitten. Ja näköjään tää kylkilehtikin on erikseen, vaikka tää on niinku leikattu tää kanssa, en tiedä. Mutta niinku todella harvinainen, tai siis niinku tämmöstä niinku videohistoriaa, muinaishistoriaa sanotaan näin. Jaha, täytekasetti, Wolfi, en oo muuten ikinä nähnyt, Michelle Pfeiffer ja Jack Nicholson. Mä en niinku tajua, että miksi mä oon ikinä nähnyt Wolfi. Vaikka siis VHS on ollut vaikka kuinka kauan, mutta ei oo vaan tullut katsottua. Ei. No niin, Mika heitti taas. Kuinka Mika on pystynyt raaskimaan paholaislenteestä? Tää on meidän tää inside-vitsi. Aina kun havitellaan jotain todella harvinaista, niin se on paholaislentejät. Koska niinku näitä on niinku, näitä taisi olla 5 kappaletta siellä rivissä Mikalla. Ja ei oo enää kuin 4 sitten vissiin. Mutta kiitos tosi paljon tästä spessubonuksesta, kyllä. Sitten Snow Kill. Tää oli jostain syystä, mä halusin tämän. Mä oon vissiin joskus nähnyt tämän. Tää on TV-elokuva. Tässä on David Dukes näyttelee pahista. Ja musiikit on tehnyt Sylvester Livey. Mä oon joskus nähnyt. Niin tässä on Branscombe Richmond, eli se intiaani tosta Renegadeista, mikä on monessa leffassa stuntmiehinä. Joskus oon kattellut tän telkkarista. Muistaakseni, että tää oli sika hyvä silloin, mutta saas nähdä, on kuinka hyvä se nyt oikeestaan on sitten. Kun tää on oikeesti, tää oli, mitä, siis tää ei ole täytekasetti, mä oikeesti toivoin Ui ui ui, Trekkiä! Ja hei, uskokaa tai älkää, mä oon suuri Star Trek-fani, mutta mulla ei ole siis yhtäkään Star Trek-elokuvaa ollut VHS:llä. Totta kai ne on kaikki Blu-rayllä, mutta niin kuin ei ole VHS:llä jostain syystä ollut. Mutta tässä on Star Trek 6, eli Undiscovered Country vuodelta 1991. Tää on se, kun noi Klingonit, siellä tulee joku rauhanneuvottelu, joku ampuu niitä Klingoni-lähetysten tyyppejä. Ja sitten Kirkkiä epäillään, että se on ollut se, joka salamurhas niitä. Ja sitten Kirkki joutuu tuonne vankiplaneetalle ja sitten ne pakenee sieltä. Ei nyt ehkä mikään paras Trekki-filmi, mutta joo, ei nyt niin huono kuin se, tää vitonen. Eli toinen Trekki-filmi, tää on itse, tää on nelonen, siis mielestäni tää on ehkä paras. Ehkä en ties paras. Tän okei, Wrath of Khan tai tää on paras Star Trek-elokuva. Eli siis tää neljäs osa, mistä ne tulee maapallolle ja ne tulee nykyaikaan etsintä valaita, niin tää on niin mun mielestä classic Star Trek-elokuva kyllä. Ja hienosti tehty ja mielenkiintoinen ja jännittävä filmi. Että tää olisi ehkä semmonen Star Trek-elokuva. No okei, ehkä mä mieluummin suosittelisin Wrath of Khania niinku semmoselle, jos sen pitäisi yksi Star Trek-elokuva katsoa. Mutta siis tää olisi kyllä niinku, melkein pitäisi katsoa ne kaikki kolme sitten, niin kun sehän alkaa periaatteessa tää Star Trek-trilogia Wrath of Khanista kakkosesta ja jatkuu suoraan siihen Search for Spockiin ja sitten päättyy tähän aikamatkaan sitten, että joo. Mutta erittäin hyvä filmi kyllä, kiitos sinne. Ja sitten tuli Apassille taas tuliaisia, elikkä oi oi oi, Rhinestone, Sylvester Stallone ja Dolly Parton, oi hihihihi, uhuhuhu, jiha!
Bob Clarkin ohjaama, tämmönen komediallinen musiikkielokuva. Sylvester Stallone teki tämän siis ilmeisesti siinä niin kuin Rocky kolmosen jälkeen. Samana vuonna on ilmeisesti tullut kuin Rocky kolmonen tämä. Tai seuraavana vuonna tullut tämä. En ole ikinä nähnyt, mutta siis ilmeisesti Sylvester Stallone laulaa tässä ja on joku musiikkiesitys tällä. Ja tämä on ihan varmasti kyllä mielenkiintoinen filmi kyllä Stallone-fanille. Mä odotan mielenkiinnolla, mitä Apassi tästä sitten sanoo. Sitten tuli Maailma palaa. Ykkönen ja kakkonen, elikkä nämä on ilmeisesti jotain dokumentteja toisesta maailmansodasta, mutta meitsillä oli nämä hakusessa, koska näähän on näitä Scan-videon näitä tämmöisiä televisiokannella varustettuja Gerrit-filmejä. Siis varmaan sisältötä nyt ihan potaskaa, mutta tämä on varmaan on kyllä niin kuin on kuitenkin harvinaista kamaa kyllä, että nämä menee tuohon TV-kantiset hyllyyn kyllä ihan suvereenisti sitä. Ja näitä TV-kantisia ei ihan kamalan paljon edes julkaistu, että melkein kaikki näistä mulla alkaa jo oleen, että siis siinä on kans niin kuin hieno, että on täyssarja. Meidän hinta 10 markkaa, Seinäjoen videopiste. Anne, oliks tääkin ollut Seinäjoen videopistellä tää ykkönen sitten? En tiedä, ei lue. Sitten annan. Mitäs sitten täytettä? On Days of Thunder, Tom Cruise elokuva ja Nicole Kidman. Tony Scottin ohjannut filmi. En todellakaan pyytänyt tätä, mutta niin mikäs tässä siis? No okei, okay, tää ehkä tämmönen NASCAR-ralliauto ei todellakaan ole meikäläisen kuppiteetä, niinku siis vihansasta paska. Mutta niinku, no... Ei tää nyt oikeesti kauhean hyvä filmi. Joskus mä kattelin sen DVD:ltä. Siis mä oon yhden kerran nähnyt sitä. Ja sit mä ajattelin, että okei, ei tää ehkä semmonen elokuva, minkä mä kattoisin uudestaan. Toisaalta tämähän 4K Ultra HD:nä julkaistu, niin tekniseltä niin kuin toteutukseltaan se 4K Ultra HD ehkä kiinnostaisi. Mutta en mä varmaan VHS:ltä taida sitä katsella. Kiitos vaan, Mika. Hei, täällä oli joku mysteerikasetti. Tässä on pelkkä kansi. Tai ilman koteloa, täällä on intiaani tappaja. Mihinkäs ne kansipaperi meni? En mä muista, mitä me tästä sovittiin, mutta joo, intiaani tappaja. It is not me, it is not me. Mutta nyt tulee kovaa settiä. Oi, Nikke Sound City! Oi saakeli, viimeinen mahdollisuus. Elikkäs tää on Ursula Andres Fabio testi. Kuorantee Technofilm Seal. Täällä on sisällä siis Technofilmin kasetti ja NSC-videotarrat on lyöty siihen päälle. Multa löytyy se Technofilmin kasetti, mutta siis tää NSC-videon kansella, tää on tää samaan aikoihin julkaistu kuin I Spit on Your Grave, niin siis todella harvinainen julkaisu ja tämä sitten. VHS-1, eli tarkoittaako tätä sitä, että tämä on Nikke Sound Cityn ykkösjulkaisu. Ja kyseessä tosiaan oli VHS, ja ilmeisesti kansipaperi on ilmeisesti kopio, joo. Mutta hyvä kopio, kyllä. Tuntuu tämmöisenä kovaa pahvia on kyllä tässä. I like it a lot. Sitten, oi, lohikäärmeen paluu, saakeli, lohikäärmeen paluu, ja tällä jälleen kerran Nikke Sound City, helveti harvinainen, löytyy kyllä Magnum videolta, ohan tää nyt siisti, tää tämmönen kung fu karate kannet kyllä, ja siis nää on törkyisen harvinaisia nää kyllä nää Nikke Sound City, nää karatekuvat sitten, että katsotaas tuolta, mulla ei olekaan tätä, mulla toi OVC, katsotaas tosta. Katsotaas, tää oli tää toinen. Sekin löytyy ilmeisesti Nikkes-versiona. Mutta mulla on tässä Espoon OVC-video, tää pronssimies. Ei tääkään mikään kauhean yleinen on, mutta niinku, tää on pitkään ollut hakusessa tää lohikäärmeen paluu. Että Return of the Kung Fu Dragon. Kyllä. Ennennäkömätön kung fu-elokuva vain videolla. Siinä kuulitte. Ei varmasti kyllä niin kuin oo toista julkaistu kyllä niin kuin Suomessa sitten niin kuin suomenkielisen tekstillä. Mutta nyt! Huh, siinä oli niin kaikki tältä erää sitten. Oli valtava Unbox Super Speciali. Toivottavasti nautitte tästä ja toivottavasti olette jaksaneet katsoa tänne asti. Ja toivottavasti vielä jaksatte tulla sitten illemmalla sitten tonne Videotalk-kanavalle katsomaan, kun meitsi unboxaa näitä ulkomaisia bokseja. Täällä on Blu-rayta ja 4K Ultra HD:tä, kaikkea super siistiä, että sitä ei kannata missata. Ja sen lisäksi mennään vähän katselemaan vielä tuo Vinegar-syndrome, mitä sieltä alennusta löytyy. Niin niin pidetään hauskaa niin poispäin. Eli Klo 19 sitten, niin muistakaa tulla sitten jo. Hei,
Pistä tykkäystä, jos tykkäsit. Tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Tilaa myös se videotalkkakanava, jos et ole vielä tilannut. Ja aina muista se, että jos tulee jotain niin kuin, mieleen kommentteja, kysymyksiä, niin kirjoitahan ne tonne alle, niin mä koitan vastata niihin parhaani mukaan. Ja tuota noin, niin nyt minä lähden valmistautumaan siihen liveen ja tuota noin, niin katsotaan kohta sitten. Ja kiitän, että jaksoit tänne asti. Moro!